Moikka! Mä oon saanut Katjalta liudan kysymyksiä. Kiitos niistä. Mä vastailen niihin näin pikkuhiljaa. Ensimmäinen kysymys oli sellainen, että miksi hevosen pitää antaa joskus päättää? No, hevosen kannattaa antaa joskus päättää siitä syystä, että valinnan mahdollisuus lisää hevosen hyvinvointia. Se antaa hevoselle sellaisen tunteen, että se voi hallita sitä sen ympäristöään ja lisäksi se voi hallita sitä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja se on hevoselle saaliseläimenä tosi tärkeää, se ennakoitavuus. Tähänhän perustuu esimerkiksi pihaton hyvinvointivaikutus. Eli siinähän se koko ideahan perustuu siihen, että hevonen saa päättää, onko se sisällä vai ulkona. Niin yksinkertaista. Ja lisäksi tämä valinnan mahdollisuuksien tarjoaminen niin opettaa hevoselle sellaisen tosi tärkeän asian, että sen omalla toiminnalla on vaikutus siihen, mitä seuraavaksi tapahtuu. Eli se tukee sen hevosen aloitekykyä. Jos hevonen ei saa koskaan päättää mistään, niin se jossain vaiheessa lopettaa niiden omien ideoiden esittämisen. Kun niitä omia ideoita voisi käyttää ihminen siis omaksi hyödykseen, niitä hevosen ideoita, jos niitä joskus kuultaisiin. Eli hevoselle voisi tulla sellainen olo, että sen kannattaa tehdä sitä, mitä me pyydetään siltä, koska se voi tarkoittaa sitä, että se saa tehdä just sitä, mitä se haluaa sen jälkeen. Tämä valinnan mahdollisuudet auttaa myös siihen, että oppii tuntee sen oman hevosen. Eli jos koskaan ei anna valinnan vapautta missään asiassa, niin ei välttämättä opi tunnistamaan sitä, että mitä se oma hevonen arvostaa ja mistä se oma hevonen eniten tykkää. Kun koko ajan keskitytään vaan vahtimaan sitä, että se ei tee mitään ei-toivottua tai mitään omia juttuja, vaan tekee just sitä, mitä me halutaan. Koska hevosen olosuhteet on yleensäkin aika säännöstellyt, niin senkin takia on tosi tärkeää, että joskus ainakin katsotaan, että mitä se haluaisi tehdä, jos se nyt saisi päättää. Silloin kun sillä alkaa antaa niitä valinnan mahdollisuuksia, niin oppii tuntee sen, että mitkä jutut on sille omalle hevoselle tosi tärkeitä. Ja se taas antaa meille aika ison työkalun siihen kouluttamiseen. Eli me voidaan käyttää niitä asioita, mitä se hevonen arvostaa palkkioina niistä asioista, joita me halutaan, että se tekee. Eli tästä voisi tulla tästä hevosen kanssa toimimisesta sen simputtamisen ja päsmäröinnin sijaan sellaista vuoropuhelua, että siinä molemmat voittaa. Tavoitehan on tietenkin tämä vanha mantra, että hevonen pitäisi saada tekemään tai haluamaan niitä samoja asioita, mitä me halutaan. Ja tämä on just sitä, tämä valinnan mahdollisuudet. Ei hevonen opi haluamaan samoja asioita kuin mitä me halutaan sillä, että me vaan toistuvasti vaaditaan, että se tekee niitä. Se ei opi siitä nauttimaan. Mutta se voi oppia nauttimaan niistä meidän tärkeänä pitämistä asioista sillä, että niitä aina seuraa hevosen tärkeänä pitämät asiat. No, sitten tästä illuusiosta, että mitä jos hevosen antaa päättää joskus, niin tuleeko sillä sitten sellainen illuusio, että se voi päättää parista muustakin asiasta? No, tähän voisi ottaa vertauksen vaikkapa ihan omasta elämästä. Eli jos mä menen vaikka lounasta syömään, niin mulla on siinä valinnan mahdollisuus. Mä voin syödä vaikkapa kanaa tai kalaa tai lihaa. Ja jos mä saan valita, että kukaan ei pakota ottamaan jotain tiettyä annosta tai tiettyä ruokaa, niin aiheuttaako se minussa sellaisen illuusion, että mä mahdollisesti voisin päättää vaikkapa Suomen ulkopolitiikasta? Mä luulen, että ei aiheuta, ainakaan minussa. No, miksi tämä hevosessa sitten aiheuttaisi? Jos nyt vaikka mietitään sellaista tilannetta, että sä vaikka ratsastuksen aikana jossain kohtaa annat sen hevosen kävellä sellaista käyntiä, mitä se hevonen itse haluaa kävellä. Ilman, että vaikutat siihen mitenkään. Sä saa raahustaa niin laiskasti, kuin sä vaan ikinä haluaa raahustaa. Niin mä pidän aika epätodennäköisenä sellaista, että se hevonen sitten tästä johtuen, tästä valinnan mahdollisuudesta johtuen, tulisi jonain päivänä sun sohvalle
selaamaan jalostuskuvastoa ja valitsemaan sieltä itselleen seuraavaa puolisoa. Eli hevonen ei välttämättä tietoisesti ajattele niin, että jos mä nyt saan päättää, että kumpaan kierrokseen me mennään, niin sitten mä saan päättää myös siitä, että mulla on jatkossa vapaa heinä tai muuta vastaavaa. Eli ne on vaan pieniä valinnan mahdollisuuksia siinä arkisessa elämässä, jolla voi tuoda hevoselle sellaisen olon, että sen kannattaa tehdä aloitteita, sen kannattaa olla aktiivinen ja sen kannattaa kuunnella, mitä me halutaan siltä. Niin silloin sen jälkeen se saa tehdä niitä asioita, mitä se itse haluaa. Tällaisia juttuja valinnan mahdollisuuksista.